Joo, ei todellakaan lähdetty voittamaan, me vaan tultiin. Ja tässä vaiheessa mä suosittelisin, että pistetään niitten perheen pienempien korvien päälle vähän kättä tai jotain muuta pumpulia, jos sattuu löytymään. Aiomme nimittäin esittää Juovat Vainion tekstejä isojen poikien lauluja. Olkaa hyvä. Mutta läpi kalvin seisoo tänään kanki. Ja jumalauta kaikki siellä silloin kai. Olin kerran kutsuttuna juhlissamme näissä. Sellaista ei nähty edes onastuksen häissä. Kuuli oli käsitteiden jälkeen viikon jäissä. Ja lääkärikin luuli, että siltä tuli haissa. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Kuulkaa pikku sen, että isäntälle pöitä. Ulkulaansa tietysti se helppo oli löytää. Itsekin perseensä töitä. Elämän kirjarisin luomaan. Emännätä siellä leikät tunnissa ja virtaa. Emännä alko väliä kun kone hinkkaa. Ilmastossa huolimatta renkilujaa kinkka. Ei ole se ensimmäisen marinolta. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Minullekin punakylän suutetti käski. Joko syltä liivit aloit syhtäti läski. Ilkoittu tuoreta kun viikon käynyt mäski. Siinä lasten kuski enää paranee. Ensin meni yleisesti viikseensä kelytty. Sähkö ei laikaukin työitäkin vain rytty. Sekin tuli jonkun persen eikä syönnetysti. Ja eiköhän se pimeässä muuta virkate. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tiet oli pussittiin. Hei! Yleensä nää hommat vaatii munaa. Mennään vähän synkempiin tunnelmiin. Turakaisen matkassa Bangkokkiin. Eipä tasan ole onnen lahjat suotu. Mietti Turakainen usein iltaisin. Kookas vaijeri kun monille on luotu. Mulla mulkku on kuin sormi pyykkäriin. Jos sen seisomaan mä saakin joskus syydytetyksi, niin edes kissa tule silloin tyydytetyksi. Oli tragediaa Turakaisen, mistä voisin löytää naisen, joka hänen allaan tuntisi ees jotakin. Koko elämänsä oli ollut vailla kunnon kokemusta poika pohjoisen. Hukut liikkui, että kauko idän mailla on kansasangen pieni pilluinen. Oli vihdoin Turakaisen ja vireä. Ehkä Bangkokista löytyi mulle palakireä. Pian turistina Siamissa rehasi mies juovuksissa. Nussimisen elkeet käsillänsä pitoin. Oli Turakaisen hävärtänyt viski. Hän ei itse suorittanut valintaa. Matkamien muuan transvestiitti iski. Nehän naisista siis vähän poikkeaa. Miehet naisen vaatteissa on siellä jumalaisia. Sillä lailla usein älytetään humalaisia. Verse kun on rasvattuna, hyvin sinne uppoo muna. Tiukkaa tavaraa. Jos nyt mainostavan jonkun saat se kuulla.
kuinka Itämailla pienet pillut on. Syytä kerskujasta onkin heti luulla. Koki hänkin Turakaisen kohtalon. Ahtaat paikat eivät enää ole harvoituksia. Jätkät kännissä kun sohii persekarvoituksia. Kyllä maailmassa aidot naiset kyllään on samanlaiset. Väitä jotain muuta, no Turakainen tolkutaan! Ei sit pitänyt pokka vetää näin. Se oli taiteellinen ratkaisu. Yksi biisi meillä on vielä. Tää on tämmönen... Valitettavasti meillä on yksi biisi vielä. Tää on tämmönen VR-tunnusbiisi sille. Kyllä. VR:llä on ongelmia saada ihmisiä mukaan, niin tää on se biisi, millä ne tulevat saamaan enemmän matkustajia. Ainakin naisia. Ainakin naispuolisia. Lähdetään Kallen matkassa Käpylään. Arvon matkustajat, arvon naiset nimittäin. Ei jää teille täällä pillun posket nimittäin. Rahaa jos ei oo maksettava luonnossa. Kertoo konduktööri Kalle alkujuonnossa. Kalle kertoo vielä kohta tullaan Käpylään. Istuu esiin taikka pyrkän tähän räpylään. Joku alkaa maksutapaa vastaan pinata. Joku salas lokkejansa alas hiinata. Konduktööri Kyrpälälle himotas on hässimään. Miksei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kyrpälälle kertoo usein haaveesta. Nyt on junan nopiolle, eikä kellään markkaakaan. Eteisessä peloissaan on eräs naikkonen. Sukuloimaan maata tullut Alma Kaikkonen. Työtänpäin lippuhommo Alma höpöttää. Kankeana Kallellaan jo Aisa jöpöttää. Sääkästi kuntoon pannaan lippuasiat. Koska meillä on Alman riemurasia. Sanoo Alma tuivatessaan vitun karvoja. Virkavallan arvostus on perusarvoja. Konduktööri Kyrpälälle himokas on hässimään. Miksei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kyrpälälle kertoo usein haaveistaan. Silloin juna Keravalle, ei kellään markkaakaan. Luntupää kun karkuun koittaa hiekkaharjussa. Antukan virtapellun kunnon karjussa. Maksutologinen sen voi vain korvata. Siksi täytyy himmeä nyt hiukan sorvata. Eksoottiseen kukkaroon vie Kalle kalua. Antaa vaihtorahojenkin sinne valua. Maksun jälkeen jälkikuue kyllä häskelee. Häpyluoten aromia nuolet maistelee. Konduktööri Kyrpälälle himokas on hässimään. Miksei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kyrpälälle kertoo usein haaveistaan. Sitten juna Keravalle, eikä kellään markkaakaan. Nimi tytön sormi näyttää pattia. Kalle perästyy ja oikoo koppalattia. Tyrmän pesin taivaan sanoo nyt saat parrusta. Yhtä kauistuen vetää tää jarrusta. Siinä seisoo junas sekä puuli Kallella. Kaavan kirkkamiehen huumori tuo Kallella. VR saa jarruhommat turhan välistä. Perskasin kun näkyy neidit perseen välistä. Konduktööri Kyrpälälle himokas on hässimään. Miksei koskaan asemalle jätä naista yhtäkään. Konduktööri Kyrpälälle kertoo usein haaveistaan. Sitten juna Keravalle, eikä kellään markkaakaan. Pahemmat paarit jo kiittää. Meillä löytyy YouTubesta tosi outoja komediavideoita. Sieltä vaan rohkeana etsimään. Hyvä pojat! Kiitos. Huhhuh, mun alkoi ainakin korvat punottaa, alkoiks teillä? Tarja, alkoiks sulla? En tiedä, kun ne saa ääntäni kuuluville. Ei vielä.
Tässä taisi mennä vähän niin kuin sanattomaksi nämä oikein, kun ei saanut tätä ääntä kuuluville. Ei alkanut korvat punottamaan, mutta hymyilytti kyllä leveästi. Sitä puhuttiin, että sitä itteensä täytyy olla, että tänne tulee, niin kyllä ilmeisesti pojilla sitten löytyy. Tänne pääsivät kertomaan asiasta ihan siitä itsestänsä. Tämä oli hieno esitys. Kiitos. Kiitos Tarja. Mitäs Jyrki siinä niin vakavalla naamalla? Ei ole vakavana ollenkaan. Niin ensinnäkin tämä oli erittäin väkevä esitys. Hyvä jätkät. Ei tarvitse tulla pyytelemään anteeksi, kun vedetään tällaisia kappaleita. Osoittaa vaan sen, että Juhavat Vainio, mieletön sanottaja. Te olitte omaksunut hyvin tämän jutun. Erittäin hyvin koottu. Propsut siitä. Pokka petti, ei mitään. Ja niin... Joo, ei. Tää oli hyvä. Kiitoksia tästä. Yes. Kiitti Jyrki. Mitäs Sami, miten suhun vetos tämä esitys? Jaa. Sanotaan, että tämä oli omassa sarjassaan varmaan tosi hyvä ja tällekin porukalle ilmeisesti upposi aika mukavasti, mutta ei Forssan torille kyllä paremmin saa. On tätä TV2:llakin. On sitä tullut joo, en mä tiedä, se vaan kun siellä keski-ikä on 6-70 vuotta, niin ehkä kaikkien humoritaju ei ihan riitä. Mutta ihan oikeasti oli hyvä rohkea veto ja puhuttiin sitä heittäytymisestä, niin nyt sitä varmaan niin kuin nähtiin ja kuultiin. Ja ehkä olisin itse toivonut kyllä, kun tää Junnu Vainion tekstit ja toi komppi oli niin kuin hyvin hallussa, niin olisin ehkä toivonut, että olisi ollut yksi biisi, olisi ollut vähän erilainen, olisi voinut tuoda teidän siitä muuta osaamista paremmin vielä esille, mutta tää homma oli hallussa ja nyt jää vaan sitten arvoisen Dösen ratkaistavaksi, kuinka pitkälle tällä päästään, mutta ihan kiitos hyvästä vedosta. Okei, kiitos Sami. Eli Sami lupasi ehkä jonkun toisen näköisellä biisillä ottaa teidät torille soittaa. Manu! No? Mä oon nyt jotenkin niin sanoton, kun mä en oikein tiedä mitä mä voin sanoa, kun tunnen molemmat tyypit hyvin ja sillai. Joskus on semmonen leffa, mikä on niin huono, että se on jo hyvä, niin tässä oli jotakin sitä samaa. Siis mun on kyllä pakko sanoa, että yllättävän hyvin toimi. Ja silloin luulen, että oli oikea paikka niin kummallista kuin se onkin niin näille biiseille. Mutta olihan tää ihan hauska vetas. En mä nyt sitten tiedä, mitä tässä enää voi sanoa. Mutta ainakin tässä oli sitä semmoista rohkeutta ja sitä tuntilla vetämisen juttua, että mistä mä tykkäsin. Ehkä se oli aika paljon siitä. Hyvä. Ei moikata kun nähdään. Kiitos Manu ja kiitos tuomaristo ja kiitos ennen kaikkea XXX Vahinkopartio. He kilpailevat numerolla 3.